niin, täällä tuli käytyä silloin, mitähän siitä, joku viikko sitten hakemassa puita. Ja tuolla oli ollut niin pehmytä metässä, että oli jäänyt ajokoneella ajamatta joku kuvio sieltä. Oli pitänyt odottaa, että jäätyy vähän ajourat ja ei uppoa sitten tuo ajokone siellä. Niin nyt oli tullut nämä puut pinoon tänne. Ja tässä oli täällä lanssissa se yksi ojaylitys ja siitä lähti nostattelemaan. Ja minä että no nythän tuo tulee täydellä kuormalla tuosta testattua, mutta siitä ei 44 tonnia tuli nostaa. Minä täältä havukuijut otin kaikki kyytille ja nyt on sitten menossa tonne Ouluun. Katsotaanpa tuo. Siinä pääsee jo vähän testailemaan Renun maasto-ominaisuuksia tuossa. Se on aika hyvin tasoittunut se ojaylitys. Siitä oli poksahtanut ne jäät silloin kun viimeksi kävi ja se oli semmonen mytelikkö, että ei pystynyt vauhtia ottamaan. Mutta se se on nyt tasoittunut, kun se on satanut vähän lunta. Täällä on muutenkin semmoset aika naftit nämä senssit käyvät. Aika lailla justiin mitoiteltu, että ei kyllä oo ylimääräisiä tiloja. Tässä on, tuolta tulee ojaa tuolta. Siihen on nyt laitettu puita tuohon ojaan, että se kun se kärry tulee tuosta ojaan päältä. Tuli vähän semmonen huono kuorma siinä mielessä, että tuo etunippu jäi vähän vaijaaksi. Tuo takanippu on täynnä, että justiin tuommoinenkin ojaylitys, niin se herkästi rupeaa siinä kyntämään tuo kärry, kun se on takapainoinen, mutta tuo oli jo niin hyvin polkeutunut, että tuli kyllä ihan hyvin yli. Joko se täällä tuolla tulee tuo mäki, niin minä olen luistoesto ottanut jo pois. Nyt otettiin luistoesto pois ja polokastaa vähän. Ei tuo liian tasainen ole kyllä vieläkään, mutta pakko tähän on pikkusen ottaa vauhtia, että se. Mulla on painatus tuossa vetoakseleilla ja aivan hyvin tuli vielä, että mulla on tosiaan painatus vetoakseleilla. Ei ole vielä saatu oikeaa telinnostinta tähän autoon, että pikkusen saatiin erilaiset nuo painatukset muut, että se painottaa tuota etuvetosta ja tuota puimuria, mutta me ei ole vielä se kuulosti, että nyt kun tämä kävi öljynvaihossa, se kuulosti, että siellä laitetaan semmoset parametrit, että nousee tuo teli, mutta vielä ei ole siinä onnistuttu. Minä en ole ollut edes tuonne Vetterille sitten yhteyksissä, että eikö sitä vielä ollut sitä ohjelmaa mitä laittaa. Mutta tuo oli semmonen paikka tuossa, että pahimmoille joutui vähän antamaan runtua autolle, että hyökkäättää niiden pattien yli, että se sitten tuli tuo vastaseen. Ja minä muistan, me on kyllä täältä ajettu joku vuosi takaperin. Aina me on siitä täydellä tultu. Mutta siinä ei ole noita monttuja ollut siinä mäen alla. Että se on ollut tasainen, niin siihen on ollut paljon parempi murauttaa vauhilla. Mut. Taas se yksi talavitie näyttäisi, että se tyhjenee. Joo, nyt joudutaan ottaa kesken työviikon tämmönen hallikäynti, että tuolla on kärryssä pankosiiroilla semmoset pankosiirtorauvat ja se tuossa viime yönä irtosi se toisesta pankosiirtoravasta semmonen toppari sieltä ja minä että me nyt pari päivää pärjätään tuolla kun muistetaan kouralla siirrellä, mutta kaverina noita pankkoja, mutta se meni sitten niin hurjaksi, kun se nyt antautui toiseltakin puolta se toppari, että pakko tulla
kokeilemaan, että saanko nuo laitettua kuntoon. Joo, minä otan lamppua, niin mennään kattoo sitä. Kattokaapa mikä tällä hallilla on. Siinä on uusi Renaultti. Ja on Ridemi. Tämä on tuommoinen peilitön malli. Tässä on nuo kamerapeilit. Niin se sen verran on eroa tuohon niin sanottu minun ajokki, että tässä on nuo kamerapeilit ja sitten mitä siinä oli? Tuossa on sähköinen ohjaustehosti sitten. Tuossa minun ajokissa ei ole sähköistä ohjaustehostinta. Semmosia pikku eroja siinä on. Muuten aika lailla samanlainen auto. Minä otan varalta meille jo mukaan tuonne vähän työkaluja. Tehdä pikkusen isompi reikä sinne. Saadaan isommalla pultilla tehtyä uudet topparit sinne. Pitää esitellä renua sitten paremmin jollakin toisella videolla. Elikkä täällä menee tällä runkopalakkien sisällä nämä pankosiitorauvat. Mulla pitää varmaan käydä ajamassa vähän pankkoja eteenpäin, että mulla tulee paremmin tänne tilaa. Mutta tuolta tosiaan päistä irtos topparit, niin se pomppasi jo tämä toinen rauta kokonaan tuolta poissa ja ne jo vääntyikin ja minä sain ne oijottua tuolla sille mallille. Minä että nyt ei enää uskalla tehdä muuta kuin käyvät laittamassa tuonne topparit uudet. Että tuo on vähän tekohengitystä, että nuo kun vääntyy nuo rauat, niin ne vääntyy sitten helposti uudelleen. Ja ne ei pelaa niin hyvin. Tahtoo olla, että niitä ei saa niin hyvin oijottua, että ne pellais sitten Katsotaanpas, minä otan tuosta työvaloja vähän päälle ja ajan sitten sievästi noita. Katsotaanpa. Annetaan olla tuossa kohtaa. Veinkö minä porakoneen tuonne vai jätinkö minä tänne sen? Täällä se on. Tosiaan täällä pankosiitorautojen päässä on ollut semmoset topparit, että ne ei pääse uimaan täältä läpi. Se tippu tältä puolelta se toppari tuossa jo toissa yönä, tai eikö viime yönä. Mutta nyt se lähti tältä toiseltakin puolelta ja täällä on melko pienet reijät täällä vastapuolella, niin minä teen pikkusen isomman. Jos me saadaan porakone jostakin. Minä teen pikkusen tähän toiseksi takimaiseen. Sattukohan tämä vähän huono terä. On se kyllä melko onneton terä. Joo, ei. Pakko hakea parempi terä. Minä teen tuohon isommat reijät ja laitan sitten pultit sinne toppariksi. Tuolla on kyllä uudetkin nuo pankosiitorauvat, mutta se on oma hommansa. Minä luulen, että tämä voisi olla hyvä terä. Kokeillaan tämmöisellä. Oma hommansa ruveta vaihtelemaan nuo rauat, että kokeillaan, jos se nyt menisi sen aikaa, kun tässä tulee yksi kärry remonttiin tuolta liikenteestä.
Niin se ei oo oikein nytten varaa kärryä. Katoppa, kun alkaa tulla reikä. Tuo on varmaan sopivan koko. Toiseksi takimaiseen tännekin. On muuten nätti terä. Nämä on hyviä tämmöset. Minä mietin, että jos ottais... Se kestää olla joku 30 milliä pitkä pultti, niin se ei tuu yli tuolta. Joo, tuota pitää esitellä tuota kampetta sitten paremmin vielä. Tässä voisi olla sopivat pultit sinne nytten ja pistetään sinne kuitenkin sinne takapuolelle vielä rikaatkin. Ja sitten mutterit. Sieltä pääsee lista-avaimella pitämään sieltä takkaa. Ja sitten otetaan pulttikone, niin pitäisiköhän se ottaa tämmönen pikkunen kone. Missä täällä on työkaluvaunu? Täällä. Minä olisin yhden kuorman ehtinyt enempi vie tehtaaseen, jos en olisi nyt tullut hallilla käymään, mutta tämä nyt muuttaa minun yövuoroa sen verran, että minä haen sen kuorman päälle. Että se saa mennä päivävuorolla niin sitten purkamaan sen kuorman. Katsotaanpa, onko vielä tarpeeksi iso reikä. Se on justiin hyvä tuo reikä ja tulee tämä pulttikin tälleen nätisti tänne. Mahtuuko? Ei mahdu vaan hylsy tuonne reikään. Joudutaan, saataisko me tuolta päädystä listaa? Saataisko me täältä listaa vain tänne? Sehän se olisikin konna. No sinnehän se, mutta nyt ei mahdu vaan tänne. Nyt se olisi pitänyt olla se lyhyt hylsykin. Tai jopa toinen lista avain. Niin joo. Joo, tuo on. Kokeillaan nyt tämmöstä noppeinta hommaa tuohon. Otetaan tämmönen räikkämallin lista-avain. Mulla pitää tuohon aisalle tehdä vielä letkuste kanssa. Samalla kerralla. Vielä saadaan pikkusen tällä koneella. Otetaan nyt tällä niin pitkälle kun saadaan. Nyt ei yllä enää tuo hylsy tuonne. Vielä jos sopisi tuo lenkkipää tuonne. No ei oo kaukana. Se olisi helppo, kun saisi tuolla lenkillä piettää tuolta. Noin. Vielä toinen puoli. Pistin vielä liveen päälle, kun menin pinolle. Minä että täältä pitää tehdä isompi. Minä katsoin semmoista vähän huonoa rankaa vastasia. Katsoin, että tavara ei ole hääviä, mutta eihän se huono tavara, mutta kun sitten
se nykäs nuo pankot poikittain ja kun se nusaa sinne jummiin tuohon, niin näytti, että joutuu hakata kouralla ihan tosissaan sitten, että sai nuo pankot sen vertaan kohdalle, että sai sitten tehtyä se etunipu vielä. Ja no. Enempää ei saa taas tuolla. Totuuden hetki on nytten tässä, että onko ne liian kierroja nuo pankosiirrorauvat vai pelaako meillä tämä? Näyttäisi ainakin, että nyt menee tonne taakse. Pikkusen ne nahkeasti liikkuu, että nyt lähti nuo mutta kyllä se nyt pelaa jo. Joo. Ei ollut turha reissu. Minä tein vielä tohon Aiselle uuden letkun, niin